Se on. Oma nimi on nyt se. Siis, onks toi Burger King? Kato. Siis Burger King on tossa. Oma nimi on se, että me ollaan nyt ysikannella, eli alaskannelta on sitten uloskäyttöä, siis kasikannelta. Cabbage. Onks Cabbage niinku yläkerrassa? Pitäis käymään yhä. Kalas tästä päästään yli. Mä en oo ihan sitä varma. Lätto. Sovi kiinni. Täällä on hyttejä. Okei, täällä on vaan hyttejä.